Moikka! Tää on itse asiassa toinen kerta, kun mä kuvaan tätä videota. Ensimmäisellä kerralla mun kamera ei ottanut niin kuin ääntä vastaan, joten mä oon kuvannut tämän jo kertaalleen ja nyt kuvaan tämän uudestaan. Mulla on tosiaan ollut tässä nyt semmonen muutaman kuukauden tauko YouTubesta. Mä oon enimmäkseen niin kuin keskittynyt töihin sekä sitten niin kuin mielenterveyteen. Mutta nyt pyrin taas palaamaan niin kuin tähän normaaliin videoiden tekoon niin kuin aikatauluun. Ja mä ajattelin, että nyt niin kuin, tauon jälkeen olisi hyvä pitää tämmönen niin kuin chilli kuulumisia Q&A-video. Tosiaan mä pyysin teitä Instagramissa kysymään kysymyksiä, että mä osaan vastata niihin kuulumiskysymyksiin, mitä teitä oikeasti kiinnostaa, sen sijaan, että mä selitän jotakin omaa. Ihan ekana, olitko lomautettuna tänä vuonna? Mun työtilanne oli aika mielenkiintoinen tänä vuonna just sen takia, että oli tää pandemia. Silloin kun tuli nämä rajoitukset voimaan, niin mä olin just lähdössä töihin, kun mä sain viestin, että kaikki niin kuin toiminta keskeytetään kesään asti. Ja siinä oli vielä sellainen tilanne, että me oltiin just muutettu tähän asuntoon, jossa on kalliimpi vuokra, koska me oltiin ollut silleen, että okei, nyt meillä on niin kuin suhteellisen niin kuin luotettavat nämä tulonlähteet. Tuskin tässä tapahtuu mitään, joten muutetaan isompaan asuntoon. Mutta me oltiin ehditty asua ainoastaan viikko tässä kämpässä, kun tuli se tieto, että niin kun, kaikki toiminta niin kun lakkautetaan joksikin ajaksi, mikä sitten tarkoitti, että muutaman kuukauden ei tulisi olemaan töitä. Kuitenkin mun työpaikka oli todella ihana ja huolehtiva ja he järjestivät mulle etätyömahdollisuuden, eli mä pystyin korvaamaan ne tunnit, mitä mä en pystynyt niin kun, normaalisti tekemään, kun paikat oli kiinni, niin mä pystyin tekemään ne niin kun, etänä kotoa käsin. Mä olin etätöissä siis niin kun, maaliskuusta toukokuuhun, jonka jälkeen mä menin kesätöihin Helsinkiin ja mä tein sitä niin kuin tohon syyskuun alkuun asti. Kun mä tein tätä kesätyötä, niin tää pandemia oli hetkellisesti niin kuin rauhoittunut, eli mä pystyin matkustamaan ympäri Suomea. Mun työkuvaan kuului siis käydä tutustumassa ympäri Suomea nuorisoalan työntekijöihin ja niin justissa haastatella heitä, että miten tää pandemia on vaikuttanut nuorten hyvinvointiin ja justissa, että minkä takia nuorisotyö on tärkeää. Ja siinä mä vastasin justissa niin kuin haastattelusta sekä niin kuin valokuvaamisesta. Mä palasin mun normiduuniin tuossa syyskuun alkupuolella ja mä tein sitä ihan normaalisti tohon niinku, olisiko ollut joulukuun alkuun asti, mutta sitten Oulussa tää tilanne meni pahemmaksi ja koulut ja kaikki tämmöiset niinku laitettiin etäopetukseen, joten mä en myöskään pystynyt tekemään silloin töitä, mutta mun työpaikka oli jälleen todella ihana ja he järjesti mulle tällä jälleen etätyömahdollisuuden, että mä pystyin korvaamaan ne tunnit, mitä mä en pystynyt pitämään, kun tää pandemiatilanne oli tällainen. Sitten kysymys oli, mitä teet työksesi? Tätä kysymystä on tullut todella paljon ja siis mä työskentelen niin kuin lasten ja nuorten parissa ja teen niin kuin mediakasvatustuunia, eli mä pidän lapsille ja nuorille esimerkiksi tämmöisiä mediakerhoja. Mä käyn pitämässä koululla mediakasvatusluentoja ja sitten erilaisia niin kuin tämmöisiä media-alan työpajoja. Ja tämän lisäksi mä tarjoan niin kuin yrityksille tällaista niin kuin sosiaalisen median kursseja ja tällaista. Ja lisäksi mä teen sitten niin kuin YouTubea tässä ja silloin tällöin mä työskentelen myös niin kuin videoeditoijana tai toteutan esimerkiksi videomateriaalia jollekin niin kuin organisaatiolle tai firmalle. Seuraava kysymys oli tosi mielenkiintoinen, eli mikä sai sut kiinnostumaan ostamaan enemmän ompelutilaustöitä? 2020 mä huomasin semmoisen jutun, että mä en juurikaan löytänyt enää vaatteita, jotka matchas ja sopi siihen mun estetiikkaan. Ja jos mä löysin niitä, niin ne ei juurikaan matchannut tai vastannut mun eettisiä arvoja. Mä puhuin tästä asiasta ääneen Instagramissa ja hirveän moni teistä tuli ehdottamaan, että mä alkaisin tilaamaan tilaustöitä niin kuin ompelijoilta ja vaatesuunnittelijoilta. Ja nyt 2020 mä tilasin yhteensä 3 niin kuin tilaustyönä tehtyä tuotetta, 2 takkia sekä niin kuin, oikeastaan 3. takin, eli suurimmaksi osaksi mä oon tilannut vaan takkeja. Mutta niin kuin, silloin kun sä tilaat suoraan joltain tekijältä, sä saat itse päättää millainen siitä vaatteesta tulee ja sä myös tiedät kuka sen on tehnyt ja sä myös tiedät, että sille henkilölle on myös maksettu niin kuin palkkaa siitä. Itse asiassa mun 2020 vuoden tavoitehan oli vähentää pikamuotia. Mä puhuin siitä silloin niin kuin 2019 vuoden viimeisellä videolla, että se on mun tavoite tulevalle vuodelle. Ja nyt kun vuosi on kulunut, niin kiinnostaisiko teitä nähdä video, missä mä niin kuin käyn läpi ja kerron, että miten se onnistui? Mitä vaikeuksia mä huomasin siinä, kun mä yritin välttää pikamuotia? Onnistuinko mä siinä? Ja ylipäätään minkälaisia ajatuksia siitä heräsi? Jos teitä kiinnostaa, niin mä oikeasti mielelläni tekisin sen videon, koska nyt varsinkin viime vuonna mä oon jotenkin herännyt siihen, että mua kiinnostaa se, kuka sen vaatteen on tehnyt, missä oloissa mun vaate on tehty ja kuka siitä loppujen lopuksi on saanut palkkaa ja kuka ei. Mikä oli sun positiivisin kuukausi tänä vuonna ja miksi?
Tätä mä mietin hirveästi, että olisiko se niin kuin ollut 2020 alku, niin kuin tammikuu, kun ei ollut vielä mitään tietoa tästä koko pandemiasta. Ja oli tosi semmoinen niin kuin, valoisa tulevaisuus niin kuin ajatukset. Mutta ehkä mä vastaan kuitenkin elokuu, koska niin kun elokuussa mä pääsin tosi paljon viettää aikaa mun kavereiden kanssa. Meillä oli tuparit ja mä pääsin näkemään paljon sellaisia kavereita, joita mä en ole nähnyt pitkään aikaan. Joten vastaan ehdottomasti elokuu. Mistä asiasta itsessäsi olet ollut kaikista ylpein tänä vuonna? Tässä puhutaan niin kuin vuodesta 2020, joten niin kuin olen ylpeä siitä, että niin kuin selvisin siitä, mutta jos valitaan niin kuin yksityiskohtaisempi, niin viime vuonna mä opin käyttämään kameraa paljon paremmin kuin mä olin aikaisemmin käyttänyt, joten ehkä mä niin kuin sanon sen. Mä opin ja jouduin opettelemaan paljon sellaisten asioiden käyttöä, joita mä en ole ennen käyttänyt. Ja olen huomannut, että niiden oppiminen ei ehkä ollutkaan niin vaikeaa kuin mä olin aluksi niin kuin pelännyt. Jos sulla olisi oma TV-sarja, millainen se olisi? Oh my god, tää on ihana kysymys. Jos olisi niin upea tilanne, että mulla olisi niin kuin oma televisio-ohjelma, niin mä tahtoisin sen olevan jollain lailla niin kuin tutkivaa journalismia. Mä tahtoisin ehdottomasti niin kuin haastatella siinä esimerkiksi ihmisiä, jotka edustaa eri tyylejä, kuulla heidän kokemuksiaan, millaista on ollut niin kuin elää yhteiskunnassa esimerkiksi tatuoituna tai jonkun tyylin edustajana. Ja mä haluaisin, että se olisi niinku just vähän sellaista, niinku, että siinä haastatellaan muita ihmisiä ja tuodaan niinku heidän tarinoita niinku julki. Mutta en mä tiedä, olisiko sellaiselle niinkään niinku kysyntää Suomessa, mutta se olisi oikeasti niinku niin unelma. Mä ihailen aivan suunnattomasti Ina Mikkolaa. Mun mielestä hänen kaikki niinku ohjelmat on ollut niin niinku opettavaisia ja sellaisia niinku mielenkiintoisia. Niin ehdottomasti haluaisin niinku jotain sellaista. Suunnitelmat vuodelle 2021. Viime vuodesta olemme oppineet sen, että suunnitelmia ei kannata tehdä, koska ne todennäköisesti peruntuvat, joten mä en uskaltanut tehdä minkäänlaisia suunnitelmia tälle vuodelle. Jos niin kuin jotain pitää kumminkin mainita, niin mulla olisi tavoitteena alkaa panostamaan sosiaaliseen mediaan taas enemmän, niin kuin enemmän videoiden tekoon, enemmän niin kuin sisällöntuotantoon TikTokiin ja Instagramiin. Ja siis mä tiedän, että niin kuin seuraajilla ja niin kuin sillä numerolla, kuinka monta ihmistä sua katsoo, ei ole väliä, mutta mä haluaisin yrittää päästä 15 000 niin kuin täällä YouTuben puolella. Onko sulla ikävä koneihin? Siis tätä mä mietin tuossa yksi päivä, josta niin kuin me puhuttiin Miron kanssa tästä, että niin kuin, musta tuntuu, että mulle on tehnyt ihan hyvää olla niin kuin hetki niin kuin tauolla koneista. Jotenkin niin kuin se on tehnyt just mielenterveydelle hyvää. Älkää siis ymmärtäkö väärin, mä rakastan koneja, koska se on niin kuin paikka, missä mä pystyn näkemään teitä. Mutta niin kuin musta tuntuu myös, että tää tauko tässä on myös ollut jotain, mitä mä olen itse tarvinnut niin kuin nyt. Mutta mä todella toivon, että me päästäisiin taas pian koneihin, koska come on, niin kuin, kohta on mennyt kokonainen vuosi ilman koneja. Ja mä ymmärrän sen, että monille ihmisille se on paikka, missä niin kuin, ainoa paikka, missä on niin kuin samanhenkisiä ihmisiä, jossa voi tavata uusia ystäviä ja tällaista. Niin ehdottomasti mä toivon, että me päästäisiin koneihin ja mäkin niin kovasti haluaisin päästä näkemään teitä kaikkia pitkästä aikaan. Tän Matin kans. Onko väärin, että tämmöinen vanha akka, 33-vuotias, on uurahtanut vanhoilla päivillään katumuotiin? Siis tällaisia kysymyksiä tulee mulle yllättävän paljon. Ja siis mä haluan korostaa sitä, että katumuodin harrastamisella ei ole mitään ikärajaa. Sitä pystyy harrastamaan ihan kuka tahansa ikään, sukupuoleen, mihin tahansa katsomatta. Jos sä tykkäät siitä, niin silloin sä saat pukea sitä. Itse asiassa todella moni katumuodin harrastaja, kun mä tunnen, on yli 30-vuotias. Mä tunnen niin kuin teinejä, jotka harrastaa J-muotia, 20-vuotiaita, 30-vuotiaita, jopa 40-vuotiaita. Eli ikä ei ole mikään niin kuin este pukeutua sillä lailla, kun sä itse haluat. Kuinka voi ostaa japanilaisia vaatteita Harashukun kaupoista? Tänään otin tähän, koska näitä kysymyksiä oli tullut myös aika paljon. Ja siis tänä päivänä todella monilla Harashukun niin kuin J-muotibrändeillä on oma verkkokauppa, jotka toimittaa niin kuin ulkomaille. Esimerkiksi Listen Flavorilla on oma eBay-kauppa, ainakin kun viimeksi tsekkasin, mitä kautta pystyy tilaamaan niin ulkomaille. Samoin 6% Doki Dokilla on oma verkkokauppa, joka toimittaa maailmanlaajuisesti. Samoin ACDC Rackillä. Ja jos on joku semmonen niin kuin brändi, jolta sä haluaisit jonkun vaatteen, mutta ne ei, niin kuin, niitä ei löydy esimerkiksi englanninkielistä verkkokauppaa, niin aina voi kokeilla laittaa heille viestiä ja kysyä, että olisivatko he niin kuin valmiita toimittamaan tilauksen niin kuin ulkomaille, koska todella monesti he ovat todella otettuja siitä, ja he niin kuin tekevät kaikkensa saadakseen lähetettyä paketin niin kuin Japanin ulkopuolelle. Mikä on ollut rankinta koko tänä vuonna? Just tähän loppuun tämmönen niin kuin rankempi kysymys, mutta siis mä oon puhunut tästä jonkin verran niin kuin sosiaalisessa mediassa, esimerkiksi siinä mun elokuun syvällisessä Q&A:ssä, että mulla on ollut vähän ongelmia masennuksen kanssa nyt niin kuin
loppuvuodesta. Mä oon justiinsa todella paljon niin kamppailu sen masennuksen kanssa just siinä, että mä oon halunnut tehdä YouTube-videoita, mä oon halunnut tehdä kaikkia, mutta se masennus niin kuin lamauttaa ja tekee sellaisen, että ei tunnu saavan mitään aikaiseksi. Ja itse asiassa tuossa viime kesänä mulla oli sellainen tilanne, että hetkellisesti mä menetin kokonaan innon ja kiinnostuksen ja niin kuin semmoisen rakkauden Gmoodiin. Ja se oli mulle todella niin kuin rankkaa, koska mä edelleen rakastin Gmoodia, mutta mulla ei ollut mitään semmoista niin kuin, sitä niin kuin intoa pukeutua siihen. Ylipäätään niin kuin viime vuoden loppu oli suhteellisen niin kuin rankka tämän masennuksen kanssa, mutta ylipäätään niin kuin, mä en ole hirveästi voinut puhua täällä mun kanavalla siitä, tai ylipäätään sosiaalisessa mediassa, mitä on niin kuin mun elämässä tapahtunut, tai mitkä näitä niin kuin oireita on aiheuttanut, mutta niin kuin, mä oon todella paljon kamppaillut sen ajatuksen kanssa, että kestääkö mun pää niin kuin sosiaalista mediaa, koska niin kuin sosiaalisessa mediassa olet jatkuvasti arvostelun kohteena ja jotenkin niin kuin se, että kun sä avaat puhelimen aamulla, sä et tiedä mitä siellä on. Sä et tiedä, onko susta tehty joku julkaisu, sä et tiedä mitä susta puhutaan sun selän takana tai pahimmassa tapauksessa sä tiedät mitä susta puhutaan. Mä oon todella paljon kamppaillut sen ajatuksen kanssa, että antaako sosiaalinen media mulle yhtä paljon kuin se ottaa mun jaksamisesta ja mielenterveydestä, mutta kuitenkin mä pidän todella paljon tämän tekemisestä. Mä rakastan puhua kameralle, mä rakastan niin kuin puhua teidän kanssa ja niin kuin olla teidän kanssa niin kuin vuorovaikutuksessa. Ja mä en haluaisi lopettaa sosiaalista mediaa, mutta silti mä oon välillä tosi huolissani, että miten mun mielenterveys jaksaa sen. Mä kumminkin aion nyt niin kuin yrittää panostaa tähän enemmän ja niin kuin, että se intohimo ja kaikki tällainen niin kuin voittaisi tässä. Joka tapauksessa mä oon todella tyytyväinen itseni, että mä sain kuvattua tämän videon. Ja mulla on todella paljon videoideoita, joita mä en malta odottaa, että mä pääsen toteuttamaan teille. Ja musta tuntuu nyt, että mä haluan tehdä tätä, vaikka se niin kuin välillä tuntuu todella rankalta ja ehkä vähän yksinäiseltä. Mutta joka tapauksessa mulle merkitsee niin paljon niin kuin teiltä saama palaute ja se, että niin kuin, miten te tuette ja olette niin kuin aina olleet todella semmosia ihania niin kuin, ja aina niin kuin kannustaneet jatkamaan. Ja jotenkin niin kuin, mä liikutun vaan siitä, kun mä ajattelen, miten upeita ihmisiä katsoo mun videoita ja miten upeita ihmisiä seuraa mua. Niin kuin, mä oon niin jotenkin otettu ja onnellinen siitä, että mulla on niin kuin noin ihana yhteisö siellä kameran takana. Seuraava video tulee olemaan huomattavasti positiivisempi. Mä alan toteuttamaan sitä tässä lähipäivinä. Mä oon oikeasti niin innoissani siitä. Ja toivon mukaan myös te tuutte tykkäämään siitä. Joka tapauksessa kiitos kun sä katsoit tämän videon. Aivan ihanaa alkanutta vuotta teille kaikille. Kommentoikaa tonne alas, että minkälaisia uuden vuoden tavoitteita teillä on. Ootteko te tehneet jotain lupauksia tai onko teillä ylipäätään suunnitelmia tälle vuodelle? Kiitos niin paljon, että sä katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkäsit ja toivottavasti me nähdään myös seuraavalla videolla. Moi moi!